on meillä keskiviikkona 7:00. 45 minsaa pelkkää seksiä. Mitä Facebook-kavereita meistä ei todellakaan tuu. Okei. Tässä on meidän ykkössuunnittelija Stigu Mertala. Stigu väisteli tuon väki. Tunnetteko te? Joo. Ota nyt, kun mä... Yritätkö sä tahallas pilata tää? Ääniasiat lopsahtelee paikoilleen, että flip-flop. Miten sitten keskiviikot? Keskiviikot on mulle ihan fine. Onko sulla ok, jos mä oon päällä? Vai haluat sä olla päällä? Mä yleensä itse tuun parhaiten, jos mä oon päällä. Joo, no mulla ei ole tota ongelmaa. Tulemisen kanssa mä kyllä tulen. Tajusin. Pyysikö mä teet paikallista jotain G-pistettä? Keskitytte. Nikka Masali. Ella Sadeoja. Makea Mekko. Niin oot säkin. Se on tulos tai ulos. Kuunteletteko te ollenkaan? Eukon kantaa. Eukon kanto on yhdessä. Mikäs se oli se sun rasvaprosentti? Semmonen vielä, että sopiks sulle, että ei ota suihin ollenkaan nyt? Ei. Ai. Siis on ok, että jos ei. Hyvä.